Terve. Hyvää sunnuntaita kaikille. Lähdettiin velmiehen kanssa kahtomaan näitä Savonlinnan surullisen kuuluisia nähtävyyksiä. Meillä on pari kohdetta tässä tulossa. Tämä ensimmäinen ei ehkä ole ihan niin tunnettu kuin se toinen, mutta itse asiassa ollaan jo tässä ensimmäisellä paikalla. Eli tässä on tämä Savolan palanut entinen saharakennus. Taas kesäkuun loppuu ihan viimeisiä päiviä olla, kun joku tuho poltti tämän ilmeisesti. Tuttu henkilö on siellä mukaan. Lähdettiin näitä kiertämään. Joo, siinä on tää on osuuspankin omistuksessa osittain tää kiinteistö, ja sitten siinä on ollut osa vähän muussakin omistuksessa tässä lähettyvillä, ja siinä on ollut vähän vähän varmaan vuosikymmenet jo selvitystilassa, että kuka omistaa mitäkin, ja ei ole päästy siitä oikein yksimielisyyteen, että mikä on kenenkin ja minkälaisia kauppoja tässä tehdään. Ja sitten sen takia osittain niin on kaavoitus ollut jumissa tässä alueella ja ei ole päästy kehittämään tätä aluetta, ja tämä on sitten säilynyt tämmöisenä, ja jossain vaiheessa arveltiin tämä hyvinkin arvokkaaksi alueeksi, mutta kun on tämmöisiä selvitystiloja menossa, niin sitä ei pysty mihinkään etenemään. Ja sitten siinä on käynyt niin, että ei sillä enää arvoakaan ole niin paljon. Ja sitten tästä tuli lähinnä sekä nuorten tämmöinen ajanviettopaikka, ja sitten vähän yöaikaa, niin laitapuolen kulkijoita. Täältä on löytynyt huumeneuloja ja kaiken näköistä. Ja nuoret on käynyt täällä rellestämässä ja pistämässä paikkoja matalaksi. Ja tätä ei oikein saatu mihinkään tilaa. Ja kaikki on kuitenkin halunnut, että nämä saataisiin ratkeamaan nämä asiat. Joku päätti pistää sitten tulleen tänne. Silleen ne sitten ratkeaa täällä nämä asiat. Lähdetään kiertelemään ja kahataan vähän, mitä tästä löytyy. Niin, sillehän ei ole vieläkään löytynyt syyllistä, kuka tämän tuikkas palaamaan tuskin. Että itestään syttykö, en täällä mitään sähköjä varmasti ollut päällä. Eikä ukkostakaan ollut silloin. Tää on tätä Savolan aluetta. Tuolla mennään se rinnakkaisväylä ja motonetti jää tuonne. Että tää olisi silleen hyvällä paikalla tää alue, mutta tästäkö on jatkunut ne kiistat ja iät ajat, niin kukaan ei ole sit saanut tähän mitään tehtyä. Niin, kun tässä on monta omistajaa näissä alueen rakennuksissa ja maa-alueessa on kaupunkia, on osuuspankkia, on yksityistä omistajaa, niin tämä on semmoinen soppa, mitä ei ole niin kuin millään saatu ratkeamaan, ja sitä on erilaisissa oikeusasteissa käyty ja ihan tuolla valtion tasolla tätä väännetty. En tiedä, ratkeeko tämä. Luultavasti ei meidän elinaikana ratke. Niin pitkään kestänyt tähänkin mennessä. On tähänkin on nyt vissiin jotakin purkuluppaa haettu tälle palaneelle osalle, mutta kun ne ei tää palannut koko alueen, niin sitten sinne jää vielä tuo, vaikka ne tämän purkasivat näin, niin jää sitten kuitenkin osa vielä tuonne. Niin, siinä taisivat uutisoijat, että ne on hakenut nyt tälle palaneelle osalle, ja sitten kun ne saa sen luvan, niin ne hakisi näille muillekin rakennuksille sen jälkeen vielä. Tää nyt olisi ehkä aika tärkeä saada tästä pois, kun pikkasen on niin kuin vaarallinenkin tää paikka. Nuorisokon lähtöä pyörimään varmasti on käynytkö. Siellä on aikamoisia romahtumisvaaroja, niin kuin tuossakin roikkuutu. Joo, tästä muista aikoinaan oli tässä, niin tässä se taas olla tuo joku mopon varaosia ja tämmösiä käytiin mopoikäisenä ostamassa. Joo, se on niinku tää puoli on palannut.
Joo, tuolla on lukko Karin puupaja, puusepan työt, kalusteet ja irto-ovet, ulko- ja sisäovet ja sorvaukset ja remontit. No tässä olisi tarvetta nyt sitten. Joo. Karin puutöille. Siellä on puhelinnumerot ja kaikki sen. Voi olla, ettei numero ole käytössä ennen. Joo, hyvin joo, tässä nää rätiskut kyllä poistaa. Siinä on Savonlinnan leipurit, se on ihan toiminnassa oleva leipoma. Se on just tää Savolan alue, kun yksi omistaa yhden läntin ja toinen toisen. Ja joku yhtiö omistaa jonkun rakennuksen. Ja niin erikoiset kuviot, tuskin tullaa ihan heti päättymään. Ja kun osasta on hierretty kauppoja, mutta ne ei ole mennyt ihan maaliin asti, niin, niin siellä on vielä semmosiakin, että ei ole ihan varma, että kuka omistaa mintäkin läntin. Tuossa oli vielä Kirpputori, ei ole hirveen montaa vuotta vissiin siitä, kun se lähti tosta. Ja eikö tuossa joku marketti ollut aikoinaan? Mikäs se oli? Se oli marketti, oli tuolla näihin rakennusten takana. Varastovalinta aikoinaan. Se rakennus on purettu jo oma kymmeniä vuosia sitten. Joo, nää on niitä Savonlinnan surullisen kuuluisia nähtävyyksiä, mistä on uutisiinkin päädytty moneen monta kertaa. Siellä on nuoriso käynyt töhrystämässä meren kirjoituksia ja piirustuksia sen. Ikkunat säreitty, kaikki mitä on jäljellä. Paikallista saada. On. Semmonen paikka se. Joo, lähetäänhän sinne toiselle nähtävyylle. Sinne on vähän matkaa tästä. Katsotaan siellä sitten, mitä tullaan vastaan. Joo, nyt tullaan tänne toiseen kohteeseen. Tää on ainakin semmonen, mitä on varmasti ihan valtakunnallisesti uutisoitu eri paikoissa. Eli tää on tää Savonlinnan kauppalinna. Kauppalinna, tää on semmonen kohde, missä on ollut julkisuuden henkilökin mukana ainakin tässä sotkussa. Moni on varmaan lukenutkin tästä lähistä. Tässähän on ollut se kiinteistösijoittaja ja mikä nyt onkaan Jetro mukana näissä sotkuissa. Tämä on ollut jo useamman vuoden tämmöisenä nuorison töhrystämispaikkana. Viimeisillä saivat sitten joitakin aikoja sitten, niin hitsattuu kiinni nää liukuovet tästä. Nuoriso kävi sisällä hajottamassa paikkoja. Hirveen on sotku ainakin. Miten se oli, milloin täältä lähti nuo viimeiset vuokralaiset pois? Onhan siitä aikaa jo? Kymmenkunta. Vaijaa kymmenkunta vuotta. Onko niin pitkä aika? Eikö, kyllä me muuta taittiin jo asua täällä muuta kuin takaisin silloin. Mutta on tästä kuitenkin jo vuosia aikaa.
sen jälkeen tää on ollut tyhjillään ja kylmillään ja vettä sähköt poikki ja ikkunat hajautettu niin kuin näkyy. Joku 2015-16 niitä maan. Joo, on tässä viimeksi kun liikuin tästä ohi, niin on ehjänä vielä nääkin ikkunat, ne pistettiin kappaleeksi näitä isoja killasia. Tää nyt on semmonen, että tästä nyt ei vissiin oikein kukaan tiedä, kuka tää omistaa. Niin, tässä on tuota, kaupungilta on vaadittu tästä monennäköisiä toimia tämän kanssa, mutta kaupunki kun ei voi oikein kajota tämmösiin yksityisomistoisiin paikkoihin, kun tämän kuitenkin joku olevinaan omistaa, niin siihen ei voi kaupunki kajota. Ja sitten jos tästä, näistä rikkomuksista voi lähdetään ehtimään syyllisiä, niitäkään ei oikein poliisi tutki, koska tuota, niin, jos sillä on selkeästi omistajaa ja se omistaja ei hae tavallaan tutkintapyyntöä, niin ei siinä silloin mitään. Sittenpä se on ihan vappata riistaa tuonaan. Niin. Että tuota, sitä nyt kaupunki aikoo ilmeisesti lähteä jostain patentti- ja rekisterihallituksen kautta selvittämään, että tässä ei ole tehty asiallisia kirjanpitoja ja muita, niin se on hävinnyt kokonaan sieltä rekisteristä, että sitten sieltä lähtee. Tässä on kiinteistöverot kaikki maksamatta, että jonkinnäköisen ulosottomenettelyn tai minkälien pakkohuutokaupan kautta sitä sitten lähdetään selvittämään, että ensinnä tietenkin yritettävä saa selvyys siihen, että kenenkä nimissä tää sitten viimeisimmäksi on ollut ja varmaan tarjotaan sille euro tästä näin, niin. Jos se sitä vaikka eurolla luopuisi. Kaupunki voisi sitten tämän lunastaa ja pistää matalaksi, että tässähän on huipputontti, aurinkoinen tontti ja hyvällä tuota sijainnilla lähellä City Markettia ja Venesatamaa tuossa. Niin. Täällä on vielä ehjänä. Hitsattu on kiinni nääkin ovet. Joo, sitä on mietitty, että pitääkö tähän sitten laittaa minkä kokoiset aijat, että estäisikö se pääsyä, mutta kyllähän tänne on näköjään kiipeilty ties mistä tuonne. Tästä pääsee tuonne, eikö tästä pääsee tuonne pysäköintihalliin kävelemällä? Niin. Siellä on nyt tuommoinen niinku uima-allas. Tuolla on tuo isompitkin uima-allas. Joo, tässähän on paikalliselle he yleisöpalstoilla vitsailtu ja sitten tuolla sosiaalisessa mediassa näistä aina talvellakin on nää jäässä nää. Ja sinnehän on saanut hyviä luistelukenttiä tuonne autohalliin ja sukelluskurssia taisi joku ehdottaa siellä ja tästä sinne ajettiin autolla sinne halliin. Muistan kyllä itsekin, taisin käydä nuoruusvuosina kortisaanit täällä pyörimässä auton kanssa. Nyt on tämmönen tilanne. Tuolla se etenkin tää parkkihalli, niin täällä on vaarallinen paikka, kun tää lähtee tästä jäätymään. Tuonne kyllä lähtee vaarat kikkaatemaan. Sittenpä se laitetaan kattiin päältä vanille siihen. Niin. Kyllä tää pitää tähän ratkaisu saada. Tää on ihan kamala tää tilanne. Toivotaan, että saadaan nyt äkkiä se viimeisen omistajan selville ja saadaan joku kauppa tästä näin kaupungin omistukseen ja matalaksi tää. Ja sitten joko myyvään se tontti jollekin muulle tai sitten laitetaan vaikka parkkipaikkaan. Tuonne päin kahtoon, niin tässä on ihan mahtava tää. Aurinko paistaa pitkin päivää. Tosi hienot mahdollisuudet, kaupungin parhaimpia tontteja melkein tässä. Niin. Se on tämmösen rätiskönkin purkaminen, niin ei ole ihan halpaa tuo. Joo, kyllä se varmastikin aletaan lähelle miljoonaa mennä. Sitten kun tämähän on aikanaan rakennettu täyttömaalle vielä tää. Siellähän tapahtui paljon elämistä tuossa rakennuksessa, siellä pomppi lattiasta laatat pois.
Et oikein jos muistan ja on kuullut, niin tästä meni vesistö, niin oli avoin jonkinlainen tila tästä tuonne toisen puolen vesistöön. Että tää välikkö on täytetty aikanaan ja sitten rakennettu siihen näitä rakennuksia. Niin muistin niistä Tokmanin lähtövuotta. Siellä on varmaan niitä aikaa, mutta sehän se varmaan oli se kuoli-isku tälle paikalle, kun se Tokmanin lähti. Et jäihän tähän niitä pienempiä puljuja muutama, mutta se viimeisin taas olla se, mikä viirakka ja kukko se oli. Niin nehän vielä siinä yritti aikansa, mutta sitten kun meni tästä nuo sähköt ja muut systeemit, niin siitä ei varmaan ollut parisen vuotta, kolmisen vuotta. Joo, niin voi olla, ei sitä kovin montaa vuotta. Sitten se oli niinku siinä tää homma, ja sitten kun tuo parkkihalli täytti veellä, niin sitten se hylättiin, ja sittenhän tänne löytyi se nuoriso aika äkkiä, alkoi kiinnostamaan. Niin, se oli niitä viimeisiä yrityksiä, ja mun mielestä tuo Mati Monto oli kanssa aika viimeisiä. Se oli työvaatteita ja tämmösiä. Aikanaan täällä tää koko yläkerta niin oli Tokmanin käytössä. Nyt on Tokmanilla oma kiinteistö rakennettu toiselle puolelle kaupunkiin. Semmonen paikka. Nähtävyyksiä ne on nääkin, ei niin hyviä, mutta tämmösiä löytyy täältä. Nätti on kyllä syksynyt ilma. Tää on täällä lämmintä, ei täällä 10. Kukussa, että mä asun. Niin, vähän pientä tuulta. Nätillä paikalla olisi rakentaa vaikka mitään. Kesti tuokin nyt vähän aikaa ennen kuin se edes lähtee liikkeelle tuon purkan. Joo, ei siinä mitään. Lähti kävelemään takaisinpäin. Ei kun hyvät sunnuntai jatkot. Uusi viikko huomenna. Kahdellahan tuossa. Morjesta.